bling blong, olisi pajatsoja kaksin kappaleen tässä, ja, eli pajatsopatlea. Ja päästään taas muistelemaan, että mistä ihmeestä tämä arpa raaputellaan auki. On tässä jotain kuin valoa vasten kattoo, niin kyllä se ehkä just näkyy se raaputuspinta siinä. Joo, mutta saadaanhan ainakin narmuja pajatsoon sitten, jos ei muuta. Niin. Katsotaanko voiton jako ennen kuin aletaan taistelemaan, taistelupari. 3 200 000 euroa ja omat takas on pienin ja noin joka neljännessä voitto. Ja sitten oli vielä takaressupeli tässä näin. Kolme samaa ja takaressu. Joo. Ja sä nyt otit sen kätees, niin onko se... Mä voin tän tästä. Mä annan sulle tämän tuoreimman kolikon tästä näin. Mm-hmm. Raaputus sä nyt markan pajatsoa auki. Siellä on 1 markka vuodelta... 88. Suomen tasavalta ja leijona siellä. Mm-hmm. Ei siitä vaan sieltä se oli. Kato, osu. Tästähän mä nyt olin auttamassa. Sulla oli se koliko tuossa noin. No. Mikä on ollut kuin tässä? Joo, no niin. Älä siinä yritä. Tän kanssa vähän huono tiisailla. Kato, ei. Ei, ne on kaikki eri toistaiseksi. Tää voittaa yrittää. Joo. Mä arvostan nämä arvat, kun nämä ei ole niinku... Ei tiedä mistä sen. Että missä on niinku tarkistusnumerot ja... Jos sen kokoelmaa haluaisin, niin sit se on ihan pilalla. Edelleen. Aivan pilalla. Edelleen on kaikki eriä. Niin. Kaikki hienot kultakolikot. Jopa tuli kaikki tätä auki. Tässä on ehkä joku. Ei. Ei tässä kuule ollut mitään. Mutta ehkä sieltä takaressusta tulisi. Siinä on vielä kaksi sellaista. Eturessu ja taka. Ei, kompas. Onko siellä vielä joku? Oo. Toinen 15. Kato, sielläkin oli vielä. Satanen. Sitten loppu. No sitten jo enemmän. Peinen mauttan. Ei. Sitten varmaan tosta. Tämä on sitten aina, se pitäisi olla aina siellä alimmassa se, joka pilaa kaiken, mutta kun se, joskus ne laittaa sen tähän eteen. So far so good. Miten käy? Kato. Säästä viimeiseksi. Mä luulen, että sä voitit jo heti kättelyssä. No niin. Nyt se oli kyllä siellä viimeisenä. Onkohan ne ottanut palautetta vastaan? On varmaan. Joo. Ja se olisi tuonut... 15. No. Mitäs jos ei paljasta sitä vielä? No paljasta se nyt. Mä olisin halunnut ravuttaa omani tähän väliin, mutta... No, paljasta nyt. Viitonen. Sä tiesit. Eli arvon hinta viitonen, omat takas. Jep. Paitsi ei ole meidän takaisin, koska sä saat uuden kumminkin. No joo, mutta mä luulen, että sä voitit tämän jo nyt. Mutta sehän nähdään pian. Mhm. Ja meikäläisellä onkin sitten tämmönen vähän vanhempi 50 penniä. Että tää näyttää vähän 50 pennin pajatsolta. Ja tää oli tuota, ootas kun mä kääntelen tätä. Aika hyvää vuosikertaa Suomen tasavalta ja leijona siinäkin. Mm-hmm. Tämä on yksi kauneimpia markkakolikkoja minun mielestä. Mä tykkäsin 5 markan kolikosta. No se on kyllä komea ja painava ja paksu kolikko. Okei, tästä sitten alkaa täältä alempaa. Mä harvemmin onkin tällä puolella kameraa, niin katsotaan miten onnistuu. Kyllä se kyllä larmuttaa tota. Satanen. Täällä ei ole täällä ylhäällä. Ei, tiedä. Tuolla on jotain numeroita. K.
20. 20. Sä voitit jo sen vitosen. 15. Näitä oli vissiin täällä aika alhaalla. 100. Vitonen. Oliko mulla yhtään vitosta? Se oli siellä toinenkin vitonen. Kyllä on tänne ihan alas asti, jos auttaisi. Ei ollut vissiin mitään. 2 kappaletta vaan kaikkia. No sitten varmaan tästä kakkospelistä. Katsotaanko takareissu täynnä. Hyvältä näyttää tähän asti. Ai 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 ai. Ei voittoa tuli lopuksi, sillä olisi voittanut, jos olisi ollut täynnä, niin 15 ja mä olisin päässyt sillä johtoon. Sitten, tää on nyt sitten tästä kiinni. Mainitsinko, että olen kilpailuhenkinen? Maha antoi äänitehosteet samaan aikaan. Maha mutisi just kun tuli toi tuolta. Ja sillä olisi voittanut 500. No kerrankin laitettu tämmönen oikee kutkutteleva summa tänne, että voi voi voi. Mutta kyllä se nyt niin oli, että tuota, sinä voitit tuolla vitosen tuossa noin. Eli, eli tota, Markan pajatso toi enemmän. Joo, mutta mukavaa, että viihdyt tässä, jos katselet vielä, niin videomme parissa. Ja tota, saa ehdottaa arpoja, mitä seuraavaksi voitaisiin raaputella. Ja joo. Eikö se ensi keskiviikkona taas tuu meiltä jotain. Ja sitten perjantaisin tulee pelivideoita ja siihen väliin kaikkea muuta. Ei muuta kuin raaputtelemisiin. Jes, mukavaa viikonloppua. Moi moi. Moi moi.